totyjen kunniaksi meikäläisellä on käynnissä tämmönen 50 euron Xbox tai PlayStation lahjakortti giveaway. Sä voit osallistua tähän muun muassa tilaamalla kanavan, tsekkaa linkki videon kuvauksesta, jos sua kiinnostaa tää yhtään enempää. Moi! Ja tervetuloa uuden Foodraft-jakson pariin! Kuten mä sanoin viime jaksossa, tänään me tehdään twistillä, ja twisti on Viljami päättää Foodrafti. Eli tuossa Instagramistahan löytyy tämmönen Viljami10V-tili, joka on ns. Fanitili tai niinku Viljamin tili. Huomasin, en ole minä, joka ylläpitää sitä sitten ihan niinku, kun tuntuu, että jotkut menee sekaisin. Mä oon se pari kertaa Instagram-storissa maininnut kyllä joo, mutta en ole meikäläinen, joka sen on tehnyt. Mutta kuitenkin, niin tota noin, niin me tehtiin, tää Viljamihan on mukana tämmönen niinku meemi, joista jotkut ärsyntyy, jotkut taas ei. Ja Viljami on siis kuvitteellinen hahmo, joka tota noin, niin no, no ettekohan te tiedä kuitenkin. Mä oon tullut aikaisemmin Viljami Foodraftin. Siinä mä sanoin, että niinku tarkemmin mikä tää on, jos jotain kiinnostaa, jotka ei tiedä sitä vielä. Mutta tänä homman nimi on siis se, että kun draftissa on 23 valintaa yhteensä, niin mä oon pyytänyt tätä Viljamin Instagram-tiliä, niin tota noin, niin kommentoimaan 23 eri numeroa, välillä 1-5, ja niistä sit mä aina valitsen niinku ne numeroitten mukaan, että jos on vaikka numero 2, mä otan toisen valinnan, ja näin edespäin. Ja tota noin, niin todennäköisesti, tällä mä ainakin pyysin, että tää Viljami olisi myöskin julkaissut kuvan niistä numeroista ennen kuin tää video tulee ulos. Eli te näette siinäkin, että niinku tää ei ole mikään kusetus, ja muutenkin, miksi mä kusettaisin? Jos semmoista kuulostaa hyvältä, jätä ihmeessä tähän videon tykkäys, ja tilaa mun kanava tosta alta, jos et ole vielä tehnyt niin, ja tota noin niin. Tämä 23 numeron suorahan on siis seuraava. Mä oon sanonut vielä niin kuin numeron ennen, kun mä valitsen pelaajan. Niin on kuitenkin se on 2-5-3-3-1-4-5-4-2-3-5-2-3-5-1-5-4-3-4-2-2-1-5-3-1-2. Ja meni varmaan monilta ohi, että mitkä ne luvut oli. Ja se ei ole olennaistakaan, mutta kuitenkin formissa saa valita itse, eli valitaan C-kana. Ja sit kapteeni pitää olla numero 2, niin mä otan sen toisen valinnan. Mut kuitenkin eka formationia, ja otetaan toi. Me oli viimeksi Virpakin forma, me tehtiin hyvä draft. Hyvä drafti, meillä oli pari Primikon ja Overmars sekä Del Piero. Kannattaa muuta tsiikata se, jos oot vielä missannut sen. Koko Foodraft soittolista löytyy videon kuvauksesta. Mut se riittää nyt mainostuksesta. Eli otetaan tänään kuitenkin 4-3-1-2. Ja toinen valinta pitää olla siis kapteeni. Elikkä meidän kapteeni on 94 Neymar. Erittäin usein meikäläisen ollut käytössä draftissa, koska se vaan tulee hyvin usein. Ja ei tää huono pelaaja. Ei mä kyllä tähän formaan ideaalisti, mutta en mä nyt valita. Toinen valinta menee numeroon 5, eli viimeinen valinta katsotaan. Olisi Higuainia muun muassa. Mut meidän valinta on Giovinco. Viljami. Miksi laitat mut valitsemaan Giovincon? Ja nyt, jos sä, Viljami, päätit mulle jotain Spursin tai Realin pelaajaa, se on sun vika. Se on sun vika sit jatkossa. Mut Giovinco pitää ottaa tosissaankin tästä näin. Seuraava numero on 3, eli keskimmäinen valinta. Infor Mertens, no en kyllä valita. Onks tää täällä jopa Sif Mertens, eikö ookki? Jos me ihan väärässä on. 88 reitet Mertens, 92 pace, 91 dribbling, 86 shooting, kovaa settiä kyllä. Tää on loistava kortti, vaan 45 strength, mutta muuten kyllä hyvä, loistavaa settiä. Ja taas numero 3, eli keskimmäinen, Wayne Rooney. Väinö, selvä. Valitaan se tosta noin. Tähän mennessä vähän randomia linkkejä kyllä, että meiltä löytyy tuota Ranskan liikaa, MLS:ää, Valioliikaa ja tota noin, niin Kaltsoata. Mä haluaisin tuohon Mertensiin kyllä enemmän linkkejä mielellä, jos mahdollista. Seuraava valinta nimittäin on numero 1, Uno. Oh! Viljami, sähän tiedät, miten tätä draftia tehdään, nimittäin Raja Nainkola niin informi. Mä sanon just tätä ennen, että mä haluan niinku Mertensiin linkkiä. Voisko enää paremmin mennä? Kun Nainkolan, jos on vihreä linkki, hän täydellinen pelaaja in-game. Kaikista siis vähintään 80, wow. No toihan nyt, toi nasahti oikein hyvin kohdalleen. Seuraava on sitten valinta numero 4, eli Seri. No se ei olekaan sitten enää niin ideaali. Parsankin kesällä huhuttu, mutta Parsa nyt päätyy sitten Paulinjoon. Tai no molempiakin huhuttu, se niinku sattui tuon molemmatkin, mutta Seri nyt kuitenkin jäi tulematta. Paulinjo tuli Parsaan. Mä tein sitä valitusvideon, mutta nyt. Hyvä, että tuli. Täytyy sanoa, että hyvä, että tuli. Et Paulinho yllätti vähän niinku käytännössä meidät kaikki. Sitten meillä on taas numero 5, eli viimeinen valinta. Ja tota noin niin, Infor David Silva, 90. Tää on jo toinen tai kolmas Infor Silva, mä en nyt muista kumpi se on. Onks tää jopa kolmas jo? Siis Silva oli ihan huikea siskus tällä kaudella. Niinku about koko muukin City-joukkue. Mut siis joo. Tosta noin, mä koitan nyt pysyä numeroissa mukana, että mä valitsen väärä. Eli täällä on sit numero 4. Neljä taas kerran, ei mitään hirveän spessuutta. Rosellon olisi kyllä kelvannut nimittäin, tämä on vaan loistava in-game. Dominoinut mun Ranska Rikkaaks-sarjassa ihan huikea pelaaja LBn tontilla. Mutta meidän valitaan kuitenkin Johnny, tosta noin. Sitten numero 2, tosta noin vasenta topparia.
Elikkä Spollia, okei, Kaltsuata, hidas kuin mikä, 4-1 paceillä. Mut 6-4 medium high, on niitä huonompiakin ja on todellakin myöskin parempia. Taas mennään keskimmäisellä valinnalla, otetaan tähän samalla vettä vähän. Elikkä Inform Hamulsia. Ihan jees in-game, ei linkkejä. Williami, mä olisin halunnut enemmän jonkun muu. En mä halua Hamulsia. Tai siis, no ei se nyt huono, tai niin. No ei se kyllä tähän draftiin mitenkään hyväkään. Ja taas numero 5, elikkä RP:tä. Tähän jotain Kaltsuata vaan, ei vaan. Janske, miten tää kuuluis lausua? Tuossa nyt niin paljon konsonantteja. NTSCHK putkeen, alright. Kuitenkin se on meidän valinta siis. Ja tota no, niin on siinä tohon Hamulsiin linkki. Hieno homma, hieno homma. Ja sieltä sitten Veska-valinnaksi valikoituu numero 4. Elikkä Rafael. Rafael Kaltsuata. No nyt on avaus valittu. Meillä on linkkejä siellä ja täällä, mutta tota noin niin. Chemistry vaan 6-4. Ja reitin 8-5. Mä tykkään joista osa-alueista tässä niin kuin muun muassa tää Nainkola ja Merten. Se on oikeastaan ainoa, missä mä oikein tykkään tässä. Mut sit myöskin tää Hamuls ja tää Janske. Mä tohon, että on niinku twistillä, niin ei oo niin miten huonoin. Sit meillä on vissiin numero 3, mut kun mulla on tossa 23 numeron rivi, niin mä koitan nyt katsoa oikeita kohtaa. Niin kaiketin numero 3, elikkä Lopes. Ranskan liikaa, ei me avaukseen. Ja sitten on numero 4, elikkä Moreno, okei. No Moreno on ihan fine. Huono kuin Mika puolustamaan, mutta tota no, niin linkkaa David Silvaan kuitenkin. Paljon sitä nyt boostaa? Se boostaa, ei tuolla. Ei eikä varsinkaan tuolla, vaan nyt sit taas keskityt. Spolli menee tohon, ja sit nää vaihtaa paikkoja. 70 chemistry. Okei, aletaan olla ihan ok chemistry lukemissa. Sit tarvis paremmin linkkaa vai parempaa hyökkääjää, kämiä ja tota keskimmäistä CM. Kun ne alkaa olla kondiksessa, niin pikkuhiljaa kohti voittoa. Ja mennään numerolla 4 siis seuraavaksi. Elikkä Holebas. Okei. Holebas on ihan jees in-game, mutta tota noin, niin toi Moreno vaan on niin paljon parempi chemistrin puolesta. Jos me saadaan valioliiga Veska, mä kyllä harkitsen vakavasti Holebasia topparina. Koska tota no, niin toi Spolli ei nyt niin hirveesti houkuta, jos ihan rehellisiä ollaan. Ja mennäänkin numerolla 2 sitten, DOS, Mesut Özil, a.k.a. Mösil. No se on ihan jees. Tossa tuo 5 kemistriä, vaihdetaan noita, koska toi ei kuitenkaan ole haitaksi kemistrille. Ja tota no, niin ruuni on parempi CM mun mielestä kuin Özil. Että Özil on niin heikko, että ei mielellään tossa keskikentän keskustassa. Toinen kerta putkeen numero 2, eli Çalhanoğlu. Aika turha tapaus tähän draftiin, mutta valittu kuitenkin. Ja sitten mennään taas ykkösellä. Mä oon nyt jossain vaiheessa tainnut seota noissa numeroissa. Ei, jo meillä on, mä en ole varma, tai sit tossa on yksi numero liian vähän, mutta niinku noilla mitä mulla on tämän jälkeen jäljellä niinku tota noin niin 4 numeroa täällä. Eli tehdään vaikka niin, että mä teen vikan silmät kiinni valintana. Elikkä mulla on vielä seuraavat numerot on 5, 3, 1 ja 2 ja sit loppuu. Ehkä mä niinku missasin jonkun numero vahingossa tai sit tota noin, niin tässä oli 22 numeroa. Mä kyllä tarkasti ja laskin aiemmin, että tossa on 23, mutta tota noin, niin mä en oo varma. Mä todennäköisesti vaan missasin tässä, kun tossa on rivinoita numeroita, niin koitat pysyä niitten mukana. Se ei aina onnistu. Tää oli kuitenkin numero 5 siis, elikkä Leroy Sané, Path to Glory. Periaatteessa normikorttia, että niinku statsien puolesta samaa settiä. Se olisi tuossa plus 3 kemistriä. Sane keski CM:nä kuulostaa kyllä hyvin oudolta. Ja vaan koska se kuulostaa niin oudolta, niin mä teen juurikin näin. Koska tuntuu tosi hämärältä. Mut se on tehty. Ainakin toistaiseksi numero 3, Salah. Tässä olisi ollut esim. Inform Sanchez, jos olisi mennyt tuonne kärkeen tosi hyvin. Özilin linkkiä, muihin valintakäjien linkkejä, loistava pelaaja. Mut ei voi mitään, pakko valita Salahia. Ympärillä oli ties mitä pelaajia. Ja Salah pelaa totta kai hyvää kautta, mutta ehkä joku muu kuin sen normikortti olisi kelunut. Tää oli numero 1, eli Eden Hazard. No se menee varmaan mihin? No Kamiks ainakin on se upgrade. Tai itse asiassa niin se linkkaa Mertensiinkin, totta, se menee paremmalla chemistrilläkin. Joo, en valita, elikkä tosta tulee plus no 1 vaan. Yksi chemistri, mutta no on se yksi kuitenkin aina boostia. Ja tää viimeinen, mikä mulla on täällä numerona, on siis numero 2. Elikkä täältä vielä me saadaan Felipe Anderson, oikeastaan niinku joudutaan ottamaan periaatteessa. Mut se on tosta valittu. Viimeinen ei välttämättä ole hopeavalinta, koska tota noin, niin meillä on jo täällä yksi hopeavalinta, eli aluko. Tai jos on 2 hopeita samassa draftissa, on vähän niinku huonoa tuuriakin. Montako Realia tai Spursia Vilemi valitsi meille? Ei yhtään.
ei yhtään kaiketi. Jos se mä aivan sokee, mä pienellä varauksella mä saatan nyt missata jonkun. No Neymar on vähän sellainen, niin kuin Viljami ei tästäkään niin tykkää. Ja se valitsi heti sen kapteeniksi, että olipa hieno startti, mutta nää ainakaan yhtään Spursia taikka Realia. Mut meillä on vielä viimeinen valinta tosiaankin tekemättä. Katsotaan, että miten käy sinne. Tää on silmät kiinni valinta. Mä en edes katso noita vaihtoehtoja, niin sit se on vielä niinku legitimpi silmät kiinni kuin se, että mä katson joka vaihtoehto. Sit mä voin vertaisi niinku, jos mä haluaisin, mä voisin vertaisi silmät kiinni niinku laskeekin, että missä kohtaa mä oon, mutta en mä sille ole ikinä tehnyt. Nyt mä en just nähnyt noita valintoja ja plus muutenkin. Mikä pointti edes huijata jossain yhdessä draft-valinta? Siihen tässä on mitään järkeä. Mä voisin aina niinku ilman twistiä, jos mä vaan haluaisin, mutta mä teen twistillä aina välillä. Elikkä tota noin, niin meidän valinta viimeinen on kuitenkin tossa noin. Jos sitä saisi pyytää, niin parempi vasen hyökkäys. Se olisi tosi jees. Ja mä missasin ne. Mä missasin sekä Wilsoni että Musa. Ne olisi ollut se parempi valinta, joka hyökkää ton. Tai siinä paremmin linkkaava ja muutenkin olisi ollut jees. Mä otan Coatesin. Ei mikään ideaali, ei mikään ideaali. Elikkä kuitenkin, tässä meillä alkaa olla drafti kasassa. Saanko mä jotenkin vielä jotenkin. Mä jotenkin, toi on niin outo idea toi Leroy Sané CM:nä, että mä varmaan niinku teen myöskin näin, että pidän sen siinä. Mites nyt Holeba stopparina? Se vähintäis yhdellä. Antaa mennä. Sitten mä saan myöskin Lopesin maaliin, mikä on ainakin statsien puolesta parempi in-game. Sillä niinku välittämättä kemistristä. Onko sit vielä jotain muuta, mitä mä missaan? En mä nyt tällä ainakaan nopeasti. Paljonko Neymar vähentäisi? Se olisi -2. Mut paljon parempi pelaaja. Meillä on sit niinku Neymar vaan yksi kemistrillä, mikä ei tietenkään mikään ideaali. Mut muistatte ehkä muutama drafti sitten. Mulla oli myöskin Mbappe tossa draftissa yksi kemistrillä. Ja mä just niinku siinä höpötiin vähän pidemmän kaavankin mukaan niinku, että vertailin, että kuinka huono statsilla pitäisi olla yksi kemistrillä ja tuolla niinku joukkueen kemistrillä. Mut se pelasi paljon paremmin kuin mitä ne statsit oli. Ehkä Neymarissa on sama keissi myöskin. Voidaan se pitää tuolla varmaan. Vai mites joku Özil tuolla? Se olisi +4. Mut Özil kärjessä sit taas Salah sama +4. Annetaan olla Neymarin. Se tuo tosta pienen tota noin, niin säväyksen homoperäisesti tähän draftiin, niin kuin Neymar 1 kemillä. Katsotaan, miten se toimii. Niin kuin tämä hyökkäys on niin kuin pelaajistota loistava. Neymar, Hazard ja Mertens. Sitten vaan niin kuin se, että toi Neymarin kemi kusee ja huolella. Keskikentällä meillä on David Silvaa, Sané sekä Nainggolania. Nainggolan superclass. Silvasta mä tykkään enemmän tosissaankin käminä kuin CM:nä. Ja Sané CM on täysin kysymysmerkki. Mä tykkään Sanesta tosi paljon tässä niin kuin itse pelissä, mutta CM en todellakaan tiedä, mitä tästä tulee. Joka tapauksessa pistetään vielä vähän penkkiä kuntoon, eli Salahia sinne, niin Spollia pois. Ruuniin pääsee. Pidetään aluko, koska pace. Ja otetaan vielä Mesut Özilkin sitten vaikka ton Johnin tilalle. Noin. Sitten voidaan ottaa manageria seuraavaksi. Tähän viime jo valinnut. Tämä saa valita itse se, joka boostaa vaan eniten. Tuo tuli +2, +0, +3. Mä katson koko ajan saman kaksi kertaa, +0 ja +1. Elikkä tää keskimmäinen englantilainen kaveri on fiksuin valinta kemistrin puolesta. Ja saadaankin sitten 164 squad rating. Se on aika huono, mutta mitä voisi odottaa tällaisella twistillä tehdessä, no ei yhtikäs mitään. Mutta tota noin niin, joo, en mä tiedä. Tässä on jotain jännää. Jännä esim. Tässä Sanessa CM:nä. Nopein on instructions vielä, eli tosissaankin hyökkäät Getting Behind ja Press Backline, molemmat kappaleet, tuolta toi pois. Joo, Cammy Stay Forward, keskisemme, eli tässä tapauksessa Sane Stay Back While Attacking. Itse asiassa mä ehkä teen sillä, että mä niinku laitan in-game Nainggolanin keski-CM:ksi. Sitten tää voi olla vähän niinku se loogisempi. Mä varmaan teen juurikin näin. Koska Sane nimenomaan tossa keski-CM:nä ei välttämättä. Mutta laidemmassa CM:nä, niin miksei? On se kokeilmisen arvoinen kuitenkin. Ja jos mä tykkään, sitä voi niinku supata pois ja laittaa just jotain Özilia tai Seriä tai mitä haluaa ruuniita. Joka tapauksessa, miten ruuni CM:nä muuten? Se on sama kemistri. Ehkä se ruuni on kuitenkin parempi. On se vaan. Mä nimittäin ihan tykkään ruunista tässä pelissä. Vähän tasapainosta keskikenttää. Niin joka tapauksessa seuraavaksi sitten lähdetään tsiikaamaan, että miten niissä peleissä oikein käy. Ja päivän eka vastustajahan tuli siis tässä 4-1-2-1-2 full valioliiga. Löytyi kärjestä tuon Rashfordia sekä Lacazette, Kamina Dembele. Sitten oli Mane CM aika huonolla kemistrillä. Klaassen ja Bakayoko, Alonso, Sakho, Kehille, Pellerin ja sitten Bravo. Bravo Veskana ja aika bravo tiimi. No ei ollut kyllä todellakaan muista mikään hirveen tota noin niin toi spesiaalitiimi, että näytti kyllä aika surkeelta ja menkin tässä aikaisessa vaiheessa johtoon, toi pyytää tässä vaiheessa paussia.
Mun pitää kyllä, mä varmaan oon ostamassa tässä lähiaikoina uutta konetta. Mulla on tässä ollut ainakin, siis niinku, muutenkin koneen päivittämisessä ei olisi niinku mitään haittaa, mutta niinku mulla on ollut tässä. Siis niinku, mulla ei mitenkään muuta rekordaamisessa ollut ongelmaa, mutta nämä jälkisotusjutut, kun mä renderoin eka ton niinku klipiksi, ja sit mä laitan sen tähän OBS ja selostan siitä päälle, niin siis teko teen ihme niinku nopeutuslagin, tai tolisi aina välillä, se häiritsee mua, mut siis muutenkin mulla olisi ehkä pikkuhiljaa tarvetta uudelle koneelle, ei mitäs tähän super tarvetta, mutta kuitenkin, saisin taas vähän parannettua esim. Niinku nostettua tota, millä niinku laadulla mä voin kuvata videoita ja tälleen, ilman että mikään materiaali korruptoitus, joten mä ehkä tilan tässä viikon kahdessa uuden koneen, mutta siitä ehkä myöhemmin lisää. Kuitenkin toiseen peliin, otettiin sitten tuosta ekasta pelissä luovutusvoitto. 2-0 tilanteessa toi kaveri luovutti aika aikaisessa vaiheessa, että niinku totesi vaan, että juu, nyt riittää. Toka vastustaja oli sitten vähän mielenkiintoisempaa ja parempaa tiimiä. Ja tota noin, niin kaveri meneekin johtoon tästä näin messillä, kun peli ei pelattu alle 10 minuuttia. Ja tota, ei siinä sitten, toi lisääkin johtoonsa, taas kukas tää äijä nyt on, taisi olla Aguero vissi, joka kuljetti ja syötti Messille, ja Messi sitten heittää helposti tosta käytännössä tyhjien, ei se nyt niinku, tässä toi toinen puolimaalista oli käytännössä tyhjä, minne Messi sai sijoittaa sen, no ei siinä, en mä missään nyt luovuta 2-0 tilanteessa, että tästä pääsinkin kaventamaan, Rajanain Golanin Inform-kaveri on asialla tällä kertaa. Ja tota, no yleensähän mulla on tapana puhua tota noin, tiimistä, että mistä osista mä tykkäsin ja mistä en. Mutta ehkä tässä tiimissä ei ole niin paljon puhuttavaa, koska tää oli twistillä. Elikkä tässä ei ollut niin sitä mitään mielenkiintoista. Tai siis niinku, tavallaan twistit on mielenkiintoista, mutta niinku, mitään sellaista puhumisen arvosta oikein. Että nekin pelät, jotka on niinku, loistavia, mä oon jo puhunut niistä aika paljon yleensä aiemmin. Tai sitten vaihtoehto, että se oli huonolla kemistrillä, niin kuin Neymarkin yksi kemillä, että se on vähän vaikea niin kuin arvostella sillä kemillä, ja muutenkin mä oon käyttänyt Neymarin jonkin verran 94 korttia, et ei mulla siitä ole mitään oikein lisättävää, joten jätetään se oikeastaan tiimistä puhuminen vähän siksi, ja keskitytään tähän gameplayhin. Elikkä olin tosiaan tässä pelissä 2-0 häviöllä, mutta sitten tein ihan komeen comebackin, ja tästä tulee vissiin muistaakseni peli viimeinen maali 5-2. Tässä draftissa muuten tuli yllättävän paljon noita chippimaaleja, että tota noin, niin no, mulla on se chippimaalit kulkee sille niinku kausittain. Välillä mä onnistun niissä silleen niinku monta peliä putkeen, ja välillä taas ei tunnu vaan niinku nousevan ne chipit tarpeeksi korkealle. Siis kyllä mä aika usein chippiä silleen, no mitä aika usein sanois, mutta silleen jos vastustaja tulee veskalla vastaan, kyllä mä tykkään koittaa chippejä, mutta tietenkin ne tilanteet, kun mä mokaan, niin näissä draft-peleissä ette näe niitä, koska mä oon mokannut ne. Mutta tästä tuli nyt vissiin pari vai kolmekin on tullut chippimaalia. Ja tota, no edettiin siis välierä, mikä oli niinku musta hyvä saavutus tällä draftilla, että mulla oli niinku mitä odotuksia tolle. Ja välierässä tulikin tämmönen valioliika, ja vähän randomisti oli Marquinhos ja tolle. Tosta oli vähän silleen hankalattaa selkoa, että mikä toi tiimi niinku tavallaan oli olevina. Että siinä oli niinku joitain linkkejä siellä sun täällä, mutta ei mikään hyvä chemistry kuitenkaan, vähän random tiimi. Toi meni kuitenkin johtoon Ronaldolla, että oli hyvä pelaaja, että vaikka tiimi nyt olikin vähän sekava, niin hyvin pelas. Koko ajan haki keskityksiä, ja niin kuin mä oon huono puolustan keskityksiä yksinkertaisesti, että näette tuolta kaverilta kyllä monta keskitysmaalia, ja Rolle vieläpä on niin unelmapuskia, että se on varsin pitkä kaveri, ja mikä suurin piirtein 186 cm, muistaakseni pitkä ronda, mutta se on niin korkea jumping, ja se on niin hyvä puskemaan niin kuin puskojen tarkkuus ja kaikki tällaiset, että se kyllä voittaa pääpalloja paljon, ja silloin kun se voittaa, niin menee yleensä myöskin maaliin. Kaveri kuitenkin tästä näin 2-1, mutta tota noin niin. Sitten on taas ton vuoro, eli Casemiro ampuu tolppaa ja siitä sitten menee tolpasta mun maalivahdin kautta tolle ja toi pääsee heittämään tyhjiä 3-1. Sitten taas keskityksestä maali tällä kertaa tosin toisella jalalla eikä puskua, mutta kuitenkin keskitys silti oli 4-1 ja sit tulee jo 5-1, että tässä pelissä ei enää niinku rahkeet riittänyt. Yllätys keskityksestä. En mä tiedä, toi kaveri osasi keskittää. Käytti tilanteet hyvin hyödykseni. Toi käytti hyvin hyödykseen. En minä käyttänyt hyvin hyödykseni. Ja tota noin, niin siis niin näiden tilastoista oli erittäin tehokas. Vaan 6 vetomaaleja kohti 5 maalia. Että tota noin, ei toi dominoinut mitenkään ylivoimaisesti statsien puolesta, mutta sittenkin niin paljon maaleja, että mä sitten näin niin järkevästi niin luovuttaa suoraan. Et en mä tos vaiheessa olisi enää tehnyt kuitenkaan comebackia. Mun vaihtopenki oli aika köyhä niin materiaalin puolesta myöskin, että sieltäkin ei ollut oikein mitään heittää sellaista niinku mitään kauhean spessua, että Sanehan mä olin tossa jo ottanut, että meillä oli jotain niinku normi Salahia, normi Özilia, normi Seriä, normi Giovinkoa, ei niin hirveästi se, millä tehdään niinku kauheita comebackia. Joka tapauksessa välierään päästiin Williamin valitsemalla draftilla, semmoista ihan ok saavutus, kuitenkaan tämä drafti ei mikään hirveän spesiaali ollut. Hei, lähetään vaan ne palkintopaketit sitten vielä. Eli joo, sellainen food draft sitten tällä kertaa. Puhuttiin aika lailla tosta kaikesta, mistä pitikin puhua, ne niin oikeastaan gameplayn aikana jo, joten turha tässä on varmaan sen enempää niin kuin jauhaa mitään turhaa, kun tota mennään kleimaamaan meidän
palkinnot. Tiimiä piti selkeästi kasassa kolme belgialaista, Hazard, Mertens ja Nainggolan, jotka oli myöskin kaikki varsin hyvillä kemistreillä. Mutta sitten lopputiimi ei ollut niin älyttömän spesiaali. Kuitenkin, katsotaan mitä Viljami tuo meille, tai Viljami Drafti tuo meille palkinnot. Saadaan 15 koja Gold Players Packi, mutta olisiko siellä nyt sisällä jotain hyvää? Saisi olla ihan sen ketäkään vähän niinku korvaamassa sitä, että viimeisen kolmeen drafti, mitkä mä oon voittanut, niin mä en saanut yhtään taulupelaa. Se on ihan käsittämättömän huonoa tuuria mun mielestä. Niinku, ei se, että ei pääkään mitään spesiaalia, mutta yhtään taulupelaajaa. Ja mitään taulut ei vielä tarkoita niinku mitään todellakaan hyvää. Niinku viimeksi, kun mä sain draftista taulut, niin se oli just välijärä tippuminen ja sieltä tuli Mario Mandzukic sille niinku jippii. Ei se nyt montaakaan tonnia ole. Ja täältä sitten ainoana reipelaana tulee Eduardo, jolla mä en kyllä tee yhtään mitään, mutta kaipa se parempi kuitenkin klubi heittää niinku mahdollisena SBC-kamana tulevaisuudessa. Aikner myy vähän, se on tuolta MLS:stä, mutta mä otan silti massit talteen nyt tällä kertaa, vaikka niinku itekin varmaan tee se MLS liikaa SBC jossain vaiheessa, mutta en nyt vielä välttämättä. Et siitä vaan rahat talteen, ja jos vaikka päkkäisin ton niinku silver upgrade, bronze upgrade paketeista, niin untradeable, sit olisi niinku hyvä ottaa vaan massit talteen jo nyt. Ja sit lähtee vielä toi 15 kompäkki. Olisiko täällä taulut? Viljami, hei, anna mulle taulut. Anna mulle ne taulut. Kyllä! Välierästäkin mä saan niinku paremmat kuin mitä draftin voitosta. Saksa. Okei, hövedes. Kaksi viimeistä draft-palkintotaulua on Juve-miehiä ja molemmat 83 ja hövedes ja toi Mandzukic. Eli ei mitään spesiaalia, mutta silti mä otan tollasen vastaan niinku draftin välieräpaikasta, koska en mä voi siitä niinku vaatiakaan mitään. Lähinnä se mua harmittaa, että kuinka huono tuore mulla on noista niinku draftin voitoista viime aikoina. Ei oo muuten hassumman näköinen toi Lazion kitti, mä oikeastaan säästän sen. Ja Lukas Leiva myi muistaakseni toi se myi non-replax aika paljon, koska se SBC Marek Hamšík, joo, liiga SBC siis joo. Hyvä, tässä nyt ei varmaan myy mitään, kun ei oikein, no pari tonnia vähän päälle, mutta ei ole semmoinen niin 83 sesonkin aika kuitenkaan verrattuna siihen, että no siis kun tää video tulee ulos, niin totuut on jo tullut, joten saa nähdä mitä liikaa SBC, tai ei liikaa SBC, vaan SBC on tullut silloin, jos on tullut ylipäätänsä jotain niin kuin mielenkiintoista, mihin 83 voisi tarvita, nimittäin mä kuvan tätä vielä sunnuntaina, mutta tää tulee maanantaina. Itse asiassa ei totuutta tullut varmaan vielä silloin, mutta jos tää tulee maanantaina, tää video tulee ulos niin kuin pitäis, todennäköisimmin 17:30, niin silloin totuutta ei todennäköisesti tullut, varmaan ei julkaise taas 8:00, mutta mä en muista, onko sitä aikaa varmista, mutta kuvataan kuitenkin sunnuntaina. Joka tapauksessa tällainen drafti tällä kertaa, jos sä pidit tästä videosta, muista tähän videon tykkäys ja tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta. Tässä vieressä myöskin koko Fooddraft-soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkityt videon kuvauksessa tuolta alhaalta, se ois moro!